Oikein hyvää lauantaita kaikille. Mukava olla täällä. Tuossa jo äsken, kun kaffeilla oltiin, niin tota, käytävillä ja siinä niin monia tuttuja kasvoja ja saatiin jälleen tavata. Se on merkillistä muuten tämä yhteys, että joo, me voidaan soittaa puhelimella ja nykyisin olla jonkun ruudun äärellä jollakin tavalla aina yhteydessä, mutta silti se, kun, kun saa ihan kasvokkain tavata, niin on se vaan ihan erilaista hienoa, kun lähdit liikkeelle ja olet mukana tässä päivässämme tänään. Ja mä uskon, että myös tämä meidän keskinäisen yhteytemme kautta Jumala ja hänen henkensä voi olla meitä rohkaisemassa jotakin ehkä sellaista sulle antamassa, jota sun sydämessä ja palvelutyö ja siellä seurakunnassa tarvitset. Se voi olla jotain, mitä olet rukoillut ja pyytänyt. Tai sitten se voi olla jotain semmoista, mitä taivaan isä vaan armossaan antaa, ikään kuin yllättää meidät. Ja sen tähden pidetään huoli, että meidän sydän ja sillä tavalla mieli ja asenteet on, on täällä koko päivän myötä auki ja avoinna Herran suuntaan. Ää, mitä Risto tuossa jakoi Herran sanana, niin kyllä yhdyn kovastikin näihin molempiin näkökulmiin, jotka hän toi esille. Musta ne oli tärkeitä ja, ja varsin, varsin hyvä, kun rohkaisemme itseämme myös sen kautta, mitä, mitä hän jakoo. Uh, mun on pakko sanoa, vaikka olen sen täällä Oulussa sanonut ennenkin, ehkä, että tota, sen lisäksi, että täällä on teitä, siskoja ja veljiä, joita saa tavata, ja se tekee aina kotoisaksi, ihan kuin kotiin tulisi. Sitten täällä, tässä salissa on vielä tämmöinen pieni yksityiskohta, joka vielä mulle korostaa sitä semmoista kotiin tulemisen tuntua. Ja se on toi, toi maalaus tuolla, kun sattuu olemaan näin, että mun, mun isäni nyt jo edes mennyt. Sain elää pitkän elämän, niin tuota, isällä oli tämä kuva mustavalkoisena yöpöydällään. Ja muistan jo siellä pikkupoikana, kun, kun tota, joskus isä pysäytti minut ja sitten hän näytti sitä taulua, tuota kuvaa. Ja sitten hän sanoi mulle toistuvasti, että Hannu, tuo mies, ja tarkoitti tätä polvillaan tuossa ristin edellä olevaa, Hannu, tuo mies olen minä. Ja isän koko elämän sellainen vahva todistus siitä, että hän oli saanut kaikki paljot syntinsä anteeksi Jeesuksen kuoleman kautta, Jeesuksen sovitustyön kautta. Ja hänen koko elämänsä lepäsi nyt tämän Jumalan armon varassa, jonka Jumala osoitti antamalla poikansa kuolemaan saakka ristille – ja niin joskus tällaiset kuvat jää eri tavalla tonne omaan mieleen ja sydämeen, niin mulle tuo kyseinen kuva on niin lähtemättömästi jäänyt mun mieleen. Ja kun isä sitten lähti taivaan kotiin ja kävin siellä, siellä kodissa, josta minäkin olen lähtenyt, isä asui siellä ihan loppuun asti samassa paikassa, niin kävin sitten sieltä tavaroita vähän sekkailemassa ja, ja sisaruksina sieltä kukin sitten sai ottaa mukaansa. Niin, niin, mä muistan, kun mä kysyin siinä toisilta, että sopiiko, että mä otan tämän, tämän isän yöpöydällä olevan taulun. Se on nyt siellä mun kotoisessa työhuoneessa, meidän kodissa. Ja sitten siinä itse asiassa vielä löysin sellaisen käsinkirjoitetun pienen tekstin, jonka isä oli jossain vaiheessa sitten jo uskossa oltuaan kirjoittanut, missä, missä, on vähän semmoista profeetallista sanaa, jossa hän julistaa uskossa Jumalan siunausta, joka menee sukupolvelta toiselle. Ja kun sitä siinä luin, niin mä sanoin Herralle, että mä omistan nämä sanani, niin vaan nyt itselleni, vaan taas seuraavalle polvelle ja sitä seuraavalle polvelle, jota nyt tässä meidän perhekunnassa on. Ja, ja tämä, niin, kun tuo taulu tuossa on ja istuin tuohon, niin jälleen musta tuntuu, kun mä olisin tullut kotiin. Ja ehkä tässä on myös sellaista sanomaa Herralta meillekin jälleen, kun katsot tuota, niin tässä Jumalan armossa, joka ilmeni Jeesuksen kuoleman kautta, siinä on meidän toivomme ja se toivo on varma. Voidaan levätä, voidaan uskoa, voidaan luottaa ja sitten palvella Herraa tämän tällaisen armon kokemuksen ja armon no sisäistämisen kautta, koska siitä kumpuaa sitten kaikki se Jumalan hengen hengellinen voima, joka meissä ja meidän seurakunnissa saa vaikuttaa. Joo, no tuota, mulla on tässä sellainen teksti edessä, jonka mä haluan teille jakaa. Mä oon tätä oikeastaan kesästä asti itse yrittänyt paloitella ja syödä. Ja nyt ajattelin, että mä jotakin siitä jaan sellaisena kuin mitä se nyt näyttäytyy mun silmien edessä. Ja, ja, tällä kertaa tämä teksti rupesi mua kiinnostamaan, kun kuulin erään toisen siitä saarnaavan. En ole ihan varma, onko sulle koskaan niin käynyt, että joku sellainen Jumalan sana julistus, sanan opetus jonkun toisen kautta ja sä kuuntelet sitä ja oot siinä mukana ja sitten jotenkin se jää niin kuin elämää, sä et pääse siitä irti ja tämä katkelma on kesästä saakka ollut, ollut nyt mun mietinnässä ja jotenkin ajattelisin, että siinä on sellaista Herran sanaa, jota hän haluaa meille puhua, ei vaan minulle, vaan meille. Mä kuulin tämän, kun olin pitkästä aikaa mukana tuolla New Vine tapahtumassa ja, ja siellä tämä pastori Mark Aldrich, joka piti tästä kyseisestä tekstikohdasta puheen, niin se jäi vähän kiinni. Tosin siinä, ennen kuin hän tähän tekstiin meni, oli ihan semmoinen spontaanin hauska tapahtuma. Nimittäin hän oli siis englantilainen eikä puhu suomea, mutta hän oli päättänyt tulla tykö sen kautta, että hän aloittaa saarnansa suomeksi. Ja siinä sitten hyvin painokkaasti hän katsoo väkeä ja sanoo, että humala on hyvä. Ja sitten hän kovasti ihmetteli, että Porukalla oli melkoisen hauskaa. Humala on hyvä. Ja sitten tulkki häntä vähän ojensi ja totesi, että ei sitä nyt sitä ihan sillä tavalla suomeksi lausuta sitä jiitä siinä jumalassa. Ei se taida olla sama kuin humala. mutta ne oli tarkoitus tietenkin sanoa, että jumala on hyvä, mutta tällä ääntämys meni sen verran poskelleen. Ja, ja tota, kieltämättä jo siinä kohtaa hän sai mun huomioni. Joskus näin käy. Mutta tuota, se teksti, josta hänkin puhui, mä luen kyllä nyt pikkasen pidemmän katkelman tästä. Pieni hetki. Täällähän se on. Tämä on roomalaiskirjeen luvussa 15. Ja mä luen kohta siitä jakeesta 14, jakeeseen 21. Ja sillä tavalla tämä tulee heti meitäkin, jotka nyt ollaan täällä meidän seurakunnista. Meillä on siellä oma tällaista Herran antamaa sarkaa, sulla on lahjoja, avuja, Jumalan antamaa kutsumusta ja sä oot lähtenyt sitä seurakunnan parissa tavalla tai toisella tekemään ja oot pistänyt siihen itsesi likoon, antanut elämäsi ja itsesi sitä varten. Me ollaan siinä toteuttamassa sitä tehtävää, jonka Jeesus meille seuraajilleen antoi, Eks vaan? Me ollaan kaikki siinä mukana. Ja tässä Paavali, kokoaa jotakin tärkeää siitä, miten tätä tehtävää hän apostolina oli saanut tehdä. Ja mä siitä haluaisin jotain teitä ottaa esille ja muistuttaa, niin kuin itselle on tapahtunut tämän sanankohdan ääressä. Mutta näin se kuuluu. Omasta puolestani olen kyllä varma teistä, veljeni ja siskoni, että olette täynnä hyvyyttä ja kaikkea tietoa ja myös kykenette neuvomaan toinen toistanne. Kuitenkin olen paikka paikoin kirjoittanut teille melko rohkeasti, muistuttaakseni teitä uudestaan näistä asioista. Olen tehnyt näin sen armon perusteella, minkä Jumala on minulle antanut, ollakseni Kristuksen Jeesuksen palvelija pakanoiden keskuudessa, ja toimittaakseni Jumalan evankeliumin pappispalvelua, jotta kansoista tulisi Jumalalle mieluinen, pyhässä hengessä pyhitetty uhri. Minun kerskaukseni on siis Kristuksessa Jeesuksessa palvellessani Jumalaa. En näet rohkene puhua mistään muusta kuin siitä, mitä Kristus, saattaakseen pakanat kuuliaisiksi, on minun kauttani vaikuttanut – Sanalla ja teoilla, tunnustekojen ja ihmeiden voimalla, Jumalan hengen voimalla, niin että minä Jerusalemista ja sen ympäristöstä alkaen Illyrian saakka olen saattanut päätökseen Kristuksen evankeliumin julistamisen. Olen pitänyt kunnia asianani julistaa evankeliumia siellä, missä Kristuksen nimeä ei ole vielä mainittu etten rakentaisi toisen laskemalle perustukselle, vaan niin kuin on kirjoitettu, ne, joille ei ole julistettu hänestä, saavat nähdä, ja ne, jotka eivät ole kuulleet, tulevat ymmärtämään. Tässä roomalaiskirjeensä lopussa Paavali avaa roomalaisille tätä omaa tehtäväänsä, lähetystehtäväänsä, kutsumustaan, ja jotain siihen liittyvää, miten hän on saanut sitä Jumalan armossa toteuttaa. Ja uskon, että määrätyllä tavalla tässä on ihan tämmöinen hyvä kiteytys, tiivis paketti, joka avaa jotakin siitä, mihin Jumala meitäkin on kutsunut. Nimittäin ää, kesäjuhlilla täydessä minulla oli tilaisuus saarna pitää, ja sen saarnani otsikko oli «Kaikki pelaavat» en tässä nyt sitä saarnaa käy toistamaan, mutta käytin siinä sitä esimerkkiä aluksi, joka mulle siellä pikkupoikana osui kohdalle, kun meidän lähiössämme siellä Turun Pahaniemessä ja Pansiossa perustettiin tämmöinen nappulaliikaseura, jalkapalloseura ja mäkin sitten innostuin, että hei, mä pääsen tämmöiseen jalkapallojoukkueeseen mukaan. Ja olihan se mahtavaa, kun heti ensimmäisessä kokoontumisessa meille jaettiin seuran paidat. Mäkin sain T-paidan, se oli sinisen värinen T-paita ja, ja tota, se oli seuran, tämä nappula liika seuran paita ja pelkästään se jo tuntuu aika mahtavalta. Puhumattakaan siitä, että odotukset oli kovat, että hei, tota, mä pääsen niin oppimaan futista ja pelaamaan sitä. Ja Innolla lähdin sinne harjoituksiin ja muistan, kun sitten vähän ihmetteli, että tämä jalkapallo onkin paikotellen aika tämmöinen tylsä laji, kun me pitkän aikaa harjoiteltiin, tiedättekö, semmoista jalkapallon sisäterää potkua, sitä peruspotkua, millä oikeastaan kaikki tämmöiset syötöt niin kuin annetaan. Ei mitään komeita semmoisia kierteisiä laukauksia, vaan ihan tätä peruspotkua. Sitä se treenattiin vaikka kuinka kauan ja, ja mä siellä toisten mukana. No sitten koitti se kerta, jolloin, jolloin sitten koittaa ensimmäinen peli. Siellä on vastustaja, vastustava joukkue, meidän joukkue ja mulla on se paita päällä ja on siellä, tieks. Ja sitten tietenkin meitä oli enemmän kuin yksi joukkueellinen, joten osa meistä sai istua sitten sinne vaihtopenkille. Ja osaat hieman kuvitella sen pienen pojan pettymystä, kun sitten koko pelin mä odotin siellä vaihtopenkillä, mutta en päässyt pelaamaan. Siellä istuin ja katson, kun toiset pelasivat, ja, ja ei mun vuoroa vaan kuulunut. No, mä ajattelin, että no ensi kerralla varmaan on jo mun vuoro, ja muistan vielä sen toisenkin pelin, nimittäin silloinkin mä istun penkillä koko peliin. En päässyt edes kokeilemaan sinne. ja Tai sitten olla kolmas peli, jonka siellä loppuvaiheessa se nappula liika valmentaja kääntyi mun puoleen ja sanoi, että no niin, vuorina, että tota, menehän pelaamaan. Ja mä muistan, kun mä innoissani juoksen sinne kentälle ja lieneekö, ainakin näin mä sen muistan, on sitä sen verran aikaa, että muisti voi tietty vähän pätkiäkin, mutta lieneekö niitä ensimmäisiä pallon kosketuksia, joka mulle tuli, niin mä sitten yritin sillä opetetulla sisäsyrjää potkulla syöttää sen pallon niin hyvään asema, asemaan asema olevalle toiselle, toiselle ja en mä ymmärrä, kuin se pallo lähti ihan aivan oudosti jonnekin. Ei se mennyt ollenkaan sinne, minne mä niin ajattelin sen potkasevan. Ja kävihän siinä sitten niin, että aika niin mä siellä yritin. Ja sitten valmentaja vinkkasi, että jos tulet takaisin tänne penkille. Ja jälleen sitten sen loppuosaan olin siellä penkillä. Ja mun täytyy myöntää, että ei mulla sitten kauan tämä nappula liikaharrastus jatkunut. Motivaatio meni ja ei se oikein tuntunut hyvältä. No, mä olen vaan kuullut, että nykyisin joukkueissa on jopa tämänkaltainen sääntö tai ainakin tämmöinen periaate, kaikki pelaavat. Koitetaan välttää sitä, että siellä ei, siis nyt puhutaan lapsista tai tämmöisistä varhaista nuoruuttaan elävistä varsinkin, niin pidetään huoli siitä, että ei sinne nyt jäätäisi kauheasti sinne seurailemaan sivuun, vaan kaikki pääsis pelaamaan. No. Tapahtuuko näin? Ei ole kyllä tietoa toivottavasti, Ää, ehkä, mutta mun saarnapointtini, johon silloin kesällä siitä mä yritän teille tässä kertoa, oli se, että kun mä luen raamatusta, tämän ajan ohjelma julistusta, seurakunta-ajan. Se, mikä alkoi siitä, kun Jumala antoi henkensä seurakuntansa ylle, josta me luetaan apostolien tekojen luvussa kaksi. Muistat se yläsaliin kokoontuneen porukan ja kaikki tulivat täytetyiksi pyhällä hengellä. Meille vähän aikaisemmin kerrotaan, että siellä oli toista sataa Jeesuksen uskovaa koolla. Kaikki tulivat täytetyiksi pyhällä hengellä ja kun he sitten sieltä lähtivät sinne Jerusalem, kaduille Meille sanotaan, että he julistivat ja kertoivat Jumalan suurista teoista. Ja ihmiset siellä ihmettelee, ei pelkästään sitä, mitä kuulevat, vaan nimenomaan sen, että turkulaiset paikalla olevat kuuli Turun murteella kerrottavan Jumalan suurista teoista. No ymmärrätte, ehkä siellä ei turkulaisia ollut, mutta näinhän se kuitenkin on, että eri murteilla Jumalan henki antoi kyvyn puhua Jumalan suuria tekoja mitä tässä on tapahtumassa? Ja varmasti kaikki täällä olevat muistamme, mitä Pietarin vastaus siihen oli. Hän siteraa heti vanhan testamentin profeettaa Joelia ja sanoo kokoontuville, tämä on sitä, mistä profeetta Joel ennusti ja sanoi. On tuleva aika, jolloin minä, Herra, Jumala, vuodatan henkeni kaiken lihan päälle. Ja sen seurauksena, kun Jumala vuodattaa kaikkien päälle henkensä, sen seurauksena häviävät sen kaltaiset erottelut, jotka on meille ihmisille tyypillisiä. Vaikkapa ikäerottelu, lapset, nuoret, aikuiset, vanhemmat. Kun henki tulee, niin hyvän aika siellä on lapsia, jotka julistavat Jumalan suuria tekoja. Ja siellä on vanhuksia, Tämä raja häviää. Siellä on miehiä ja naisia. Sukupuoleen liittyvä raja häviää. Siellä julistetaan Jumalan suuria tekoja. Kun näemme sitten eteenpäin Raamatussa etniset taustat häviävät, olivat ne mitä tahansa, niin nyt Kristuksessa me olemme kaikki yhtä. Ja kaikki olemme saaneet juoda samaa henkeä. Ja koska olemme juoneet samaa henkeä, meidät kaikki laitetaan kentälle. Niin, ei kukaan jää penkille. Kaikki pelaavat, kaikilla on paikkansa, kaikilla on avuja, kaikilla on valtuutus. Kaikki pelaavat Kristuksen seurakunnassa. Ja tämä oli leimallista tälle ajalle, jota pyhän hengen ajaksi, seurakunnan ajaksi, toisinaan armon ajaksi nimitetään. Ja me muuten eletään vielä sitä samaa aikaa samaa, mihin Pietari silloin ensimmäisenä helluntaipäivänä Jerusalemissa viittasi. Se päättyy tämä aika vasta siihen, kun Kristus kuninkaamme tulee toistamiseen takaisin. Sitten alkaa jälleen uusi aika. Mutta siihen asti me eletään tätä samaa aikaa, aikaa, jossa kaikki pelaavat. Kaikilla on oma paikkansa, oma kutsumuksensa, omat lahjansa, joita vieläpä Pyhä Henki sitten lisää oman tahtonsa mukaan ja valintansa mukaisesti ja antaa niin, että me voimme Jumalaa palvella. Meidän tehtävämme, näin väittäisin nyt, puhutaan Oulusta tai Raahesta tai Nivalasta tai kaikista näistä paikkakunnista, jotka täällä riston paperilla jo olikin tällä alueella, meidän tehtävämme, ja tämä on nyt vaan munkitöytys siitä Jeesuksen antamasta tehtävästä, näinkin sen ehkä voisi sanoa, meidän tehtävämme on kertoa hyvä uutinen vapahtajasta ja saattaa ihmisiä Jeesuksen yhteyteen ja tehdä heistä hänen seuraamiseensa omistautuneita opetuslapsia. Eikö? Meidän tehtävämme on kertoa hyvä uutinen vapahtajasta ja saattaa ihmisiä Jeesuksen yhteyteen. Ja tehdä heistä hänen seuraamiseensa omistautuneita opetuslapsia. Tällaisen tehtävän Jeesus meille antoi. Ja nyt me kaikki olemme siinä mukana. Paavali, mä hyppään nyt tuossa lukemassani tekstissä ensiksi sinne jakeseen 17. Mä palaan kyllä sitten kohta Niihin ensimmäisiinkin jakeisiin lyhyesti, mutta tässä kohtaa se ydin löytyy täältä. Paavali sanoo näin. Minun kerskaukseni on siis Kristuksessa, Jeesuksessa palvellessani Jumalaa. Paavali ylpeilee. Sitä kerskaaminen tarkoittaa, ihan oikeasti. Tämä on hyvin käännetty. Muistaakseni 92 käännös käyttää sanaa, että puhuu niinku kunniasta. Sekin tähän ajatuksena varmasti liittyy, tämä käännös, joka on nyt mun edessä, niin puhuu tästä, että mun kerskaukseni on Kristuksessa, Jeesuksessa palvellessani Jumalaa. Ja mä halusin tätä tässä nyt ekaksi hieman alleviivata meille, jotka näillä alueilla ja näissä seurakunnissa palvelemme Jumalaa. Olemme toteuttamassa saamaamme tehtävää. Olemme siellä kentällä osa tätä Jumalan kamppailua, osa hänen joukkuettaan. Tässä on se ensimmäinen aivan oleellinen periaate. Kyllä me voidaan hei kerskailla. Paavalikin kerskasi, ei kerskauksessa näköjään raamatun sanan mukaan ole sinänsä mitään väärää. Sehän riippuu vain siitä, mistä kerskaamme, eikö vaan? Mistä tai kenelle kunnian otamme ja annamme? Tämä seuraava esimerkki varmasti on ohi maalin. Tämä on niin kuin tietoisen kärjistettyen väitä, että me olemme seuraavan esimerkin kaltaisia vaikka kyllä mun täytyy myöntää, että kun mä taakse katson näihin vuosia ja vuosikymmeniä, joita on saanut seurakunnan keskellä Herraa palvella, niin kyllä mä varmaan itseni joskus tästä seuraavasta veneestä löydän. Vähän häpeilen sen tunnustan. Nimittäin, mehän osaamme pukea kerskauksemme semmoiseen mukavan hengelliseen kaapuun, vaikka itse asiassa kerskaamme itsestämme. Esimerkiksi, niin kuin sanoin, mä en tiedä, onko koskaan tämmöistä konkreettista tilannetta ollut sun kohdalla tai ootko kuullut, mutta siellä Turun seudulla joskus tämmöiseen langetaan, niin... Ää, tiedätte, kun Jumala on siitä ihmeellinen, että hän paikotellen voi tehdä siis ihan ihmeitä. Ja sitten toisinaan hän, kun me rukoillaan, niin me ollaan vähän niin kuin seurakunta Jerusalemissa, kun Pietari kolkuttaa ovella niin, että ei ne tahdo, ettei me oikein itsekään uskota sitä rukoilla. Ja se hirveästi yllättää meitä, kun hyvän vastas kuin se Jumala, jopa vieläpä niin kuin pyydettiin. No otapa tämmöinen tilanne, että joku sairastaa ja sulla on esimerkiksi mahdollisuus, ja meillä seurakunnassa on mahdollisuus rukoilla siunata Jeesuksen nimessä ja odottaa, että meidän Herramme ojentaa väkevän kätensä ja parantaa sairaan. Mitenkä tällaisista, joissa on joissain saanut olla mukana, kertoisin? Voinhan kertoa siitä näin. Oli eräs sairas seurakunnan keskellä ja voi kun hänen puolesta oli paljon rukoiltu. Eri ihmiset oli muistanut Herra edessä ja eikö mitä sairaus vaan jatku. Ja sitten kun minä rukoilin. Kun minä laskin käteni hänen päälle. Niin hän tuli terveeksi. Kerskaan kuin silloin Paavalin tavalla? Vai oliko kyseessä kerskaus, että nyt jostain syystä tämä minun pelipaikkani, minun potkuni, minun tekoni oli se ratkaiseva. Ja juuri se, että minä sen tein. Niin kuin sanoin, ehkä että ole koskaan tämmöiseen törmännyt, mutta mutta kyllä, mä myönnän, että jotain tämän kaltaista voin tuolta menneiltä vuosilta ja vuosikymmeniltä ihan omallakin kohdalla valitettavasti löytää. En tiedä, olenko noin äsken mainittu räikeästi sitä ilmaissut, mutta tämä viesti on kuitenkin niinku välittynyt, että kun minä olin mukana ja sitten mitä minä tein siinä, kuten vaikka rukoilin, niin sen seurauksena tapahtui vaikka jotain hyvin ihmeellistä ja voimallista. No mä pikkasen ehkä tässä yritin tälleen kevyesti tätä kertoa. Mutta asia on muuten vakava. Miten tässä joukkuessa, jossa me kaikki pelaamme, tässä joukkuessa on vain yksi, jolle kuuluu kaikki kunnia, kaikki kiitos, kaikki ylistys, kaikki valokeilat – tulisi olla vain hänessä. Ja meidän pitäisi huolehtia, niin kuin Paavali tässä, minun kerskaukseni on siis Kristuksessa, Jeesuksessa, palvellessani Jumalaa. Se oli hänelle tietoinen ajatus, harkittu päätös. Ja kun sitten tiedämme raamatusta, että tämän kyseisen pelaajan Paavalin kohdalla tapahtui paljon, niin hän oli silti oppinut kaiken sen keskellä. Että muuten minä en kerskaa siitä, että sielläpä nyt oli tämä Paavali paikalla. Vaan jos kerskaan ja kun kerskaan, niin kerskaan siitä, mitä Kristus sai aikaan ja teki. Mutta samalla tällä kolikolla on se toinen puoli. Toisaalta hän kyllä nimenomaan kerskasi siitä, mitä Kristus tekee. Kyllä me sellaista viestiä saadaan levittää, rohkaista ihmisiä. Rohkasta uskoa, luottamusta Jumalaan kertomalla siitä, mitä Jumala on tehnyt. Tämä samahan on läsnä siinä seuraavassa jakeessa. Huomaatko Paavali sanoi näin? En näe, että rohkene, niin kuin sanoin, tämä on vakava asia, en näe, rohkene puhua mistään muusta kuin siitä, mitä Kristus saattaakseen pakanat kuuliaisiksi on minun kauttani vaikuttanut ja tehnyt. Siinä puhutaan vielä tätä samaa teemaa. Kerskaus on Kristuksessa. Ja tässä Paavali sanoo, että Jumala on toiminut minun kauttani. Olen saanut olla mukana välikappaleena, mutta nimenomaisesti en rohkene puhua muusta kuin siitä, mitä Kristus on saanut aikaa, mitä hän on vaikuttanut ja tehnyt. Ja niin kuin sanoin, mä oon kesästä saakka vähän mutustellut tätä raamatun sanaa ja, ja, ja peilannut sitä omaan elämääni ja omaan sydämeeni. Ja mun täytyy sanoa, että kyllä siihen on sisältynyt semmoista myös vakavaa parannuksen tekoa. Ja mun on täytynyt Jumalalle myöntää, että niin pieni ihminen kuin olenkin, niin joskus luulen itsestäni enemmän. Tässä kohtaa mun on ehkä pakko lainata vielä yhtä raamatun tapahtumaa, joka liittyy juuri tähän aiheeseen äärimmäisen suoraan ja vahvasti. Se on apostolien teoissa, nyt en paikkaa muista luku numeroita, mutta löydät sen kyllä sieltä. Se oli se kohta, jossa Pietari ja Johannes olivat menossa rukoilemaan ja sitten siellä oli se kerjäläinen syntymästään saakka rampa kerjäämässä elantoa, ja muistatte nämä kuuluisat sanat Pietarilta, kun hän katsoo siihen rampaan ja sanoo, että kultaa ja hopeaa ei minulla ole, mutta mitä on, sitä sinulle annamme Jeesuksen Kristuksen nimessä, nouse ja kävele. Ja ihme tapahtuu. Henkilö hyppää ylös, riemuiten hypähtelee, sanoo raamattu, sen seurauksena, miten Jumalan voima ilmeni hänessä, kun hän sai terveytensä. Ja kaikki tiesivät, että tämä on se sama tyyppi, joka on siellä koko ikänsä kerjännyt. Ja nyt hän hyppelee kaikkien nähtävillä. Muistatteko, kun väkijoukko kerääntyy sitten tämän parantuneen ja Pietarin ja Johanneksen ympärille, mitkä olivat Pietarin ja Johanneksen ensimmäiset sanat ihmisille? ne kuulivat suurin piirtein näin. Mitä te meitä katsotte? Ikään kuin me omalla hurskaudellamme tai voimallamme olisimme saaneet tämän ramman kävelemään. Ja sitten hän siirtyi kuvaamaan, että se oli usko Jeesukseen ja Jeesuksen voima, joka hänen nimessään ilmeni ja antoi tälle sairaalle hänen terveyden. Huomaatko, mistä nämä apostolit aloitti? Kun ihmiset ihmettelee, on hämmästyneitä vähän niin kuin itsemme sivussakin. Mistä ihmeestä on kysymys? Kun ihmiset oli pois tolaltaan hämmästyksestä ja katsoivat Pietaria, ja Johannosta ja parantunutta, niin siinä Jumalan henki auttaa näitä apostoleita heti siellä alkumetreillä, mitä seurakuntaan tulee näihin sanoihin. Tämä ihmettä te meihin katsotte. Ikään kuin meidän voimamme tai meidän hurskautemme olisi saanut tämän ihmeen tapahtumaan. Samaa mitä Paavali sanoo, en rohkene puhua mistään muusta kuin siitä mitä Kristus kauttani on vaikuttanut ja tehnyt. Ja jotenkin mä kaipaisin, nyt puhun itsestäni ennen kaikkea, mutta tässä kohtaa olen näköjään sitä teille jakamassa. Jotenkin kaipaisin meidän keskellä tämän kaltaista suhtautumista tähän kutsumukseen meidän lähetystehtävään, jonka olemme saaneet. Kyllä kerskaus on luvallista, kunhan kerskaamme Kristuksessa ja kunhan pidämme huolen, että ei kukaan luule, että ei hyvän aika... Onko se muuten... Siitä kiinni, että kuka meistä on hurskain, niin sitä Jumala eniten käyttää. Kuka on eniten uskon henkinen? Kuka pistää itsensä eniten peliin ja, ja, ja ottaa riskejä? Missäs on ne pelaajat, jotka niitä maaleja tekee? MUN mielestä Paavali hyvin vahvasti ja vakavasti muistuttaa meitä, että kyllä kaikki pelaavat, kaikilla on henki, kaikki on valtuutettu ja lähetetty olemaan Kristuksen lähettiläitä ja rakentamaan. Emme ole sellaisessa roolissa, jossa kaikki valokeilat pelin jälkeen on täällä keskushyökkäjässä. Minä tein sen! Joo, valmentaja valmensi hyvin ja pelikaverit vähän autto. Mutta minä tein maalin. Mä osaan tämän homman. Tässä joukkueessa, jossa me kaikki pelaamme, pätee tämä sääntö. Se mitä tapahtuu, on Kristuksen aikaan saamaa. Se mistä on kyse, on hänen kunniansa. Teemme hyvin jos opettelemme tämän Pietarilaisen ja Johanneslaisen tunnustuksen. Mitä te meitä katsotte? Ikään kuin me omalla voimallamme tai hurskaudellamme jotain tällaista saataisiin aikaa. Ei, me emme rohkene. Kumpa oppisim? Kumpa oppisin? Ja oppisimme tämän sanan. Me emme rohkene puhua mistään muusta. Siitä me kyllä puhumme tästä, mitä Jeesus on kautta me saanut aikaa. Jotenkin mä ajattelisin, että jos vaan tämä olisi meilläkin harkittua ja pitäisimme sen tuolla mielessämme, niin jotenkin mä ajattelisin, että me voisimme ehkä oppia antamaan sen syötön sillä sisä syrjällä ihan niin kuin oikein. Ei se pallo lähdekään ihan ja sinkoile sinne sun tänne, vaan me ollaan opittu pelaamaan tässä joukkueessa – jossa me tehdään töitä toisten hyväksi ja perimmältään Herramme itsensä hyväksi. Jossa ihan oikeasti tällä joukkueella ja hänen meidän joukkueemme kapteenilla on merkitystä. Ja itse asiassa mekin löydämme merkityksen elämällemme juuri hänen palveluksestaan. Ja kun hairahdumme luomaan itsellemme nimeä, jotenkin toivomaan, että tuo valo nyt jotenkin minuun kohdistuisi, Silloin ei tämä joukkueen peli ole parasta mahdollista. Joten kehoitan meitä miettimään tätä ihan harkitusti, palauttamaan se mielimme. Jeesus haluaa käyttää sinua, mutta hän käyttää sinua ja toimii kauttasi. Ja silloin ei käy niin, että sinä saisit olla suuri. Ei ehkä sinun seurakunta. Olisi se mahtava jos Oulun vapaaseurakunnasta kuuluisi semmoisia viestejä ympäri Suomen. Mitä kaikkea täällä tapahtuu, aivan ihmeellisiä asioita. Hyvin pienessä mitassa, nyt painotan, mm, pistäkää skaala sinne. Pienessä mitassa, niin muistan nuoruudestani. Mä lähdin vuonna 1981. Joo, viime vuosituhannen puolella kyllä, niin tota, sain lähteä niin tämmöiseen niin sanottuun kokoaikaiseen työhön, joka ei tietenkään tarkoita sitä, etteikö me kaikki tehdä kokoaikaista Jumalan valtakunnan työtä, mutta mulla ruvettiin maksaa palkkaa siitä. <sain lähteä seurakuntatyöhön> Sitähän me nimitetään. Mä sain lähteä seurakuntatyöhön ja olin nuorisotyöntekijä ja Turun vapaaseurakunta maksoi siitä jopa palkkaa. Sain, sain keskittyä vain siihen työhön ja, ja tehdä sitä. Ja silloin 80-luvun alussa elettiin tällaista mielenkiintoista aikaa, jota mä nimittäisin tämän oman elämänkaareni joukossa ehkä ainoaksi varsinaiseksi herätyksen ajaksi, mitä on saanut elää todeksi ja nähdä. Jolloin ihmisiä tulee uskoon, evankeliumi leviää, seurakunta kasvaa, rukouskokouksissa esimerkiksi saattoi olla niin, että siellä Jumala henki lankeaa muutaman rivin ylle, ei vain yhden ihmisen, vaan muutama rivi. Ja, ja vaikka Turun silloiset vapaaseurakunnan penkit, ei nyt ollut siis tämmöisiä penkkejä, ne oli enemmän tuoleja, mutta yhtä kaikki hyvin jykeviä sellaisia, niin pari riviä siellä on niin kuin, ei pysy edes tuolilla. Ja tämä ei ollut pelkkää tämmöistä, mikä ulospäin näkyy, koska niin kuin sanoin, ihmisiä tuli uskoon. Siis jatkuvasti liitettiin seurakuntaan uusia, pidettiin kastejuhlia. Seurakunta kasvoi reilusti yli 10 prosenttia vuosittain muutaman vuoden aikana. Ja, ja nuoria ihmisiä, työikäisiä ihmisiä vanhempiakin ihmisiä, sanonkin sen tähden, koska joskus on niin, että kun ikää on paljon, niin se, että ihminen vanhalla iällä pelastuu, se on täysin Jumalalle mahdollista ja sitä tapahtuu, mutta, mutta, yleensä ihmiset pakkaavat tulemaan uskoon nuorempana. Mutta silloinkin esimerkiksi eräs 80-vuotias entinen merikapteeni tulee 80 enää uskoon ja sitten keppinsä kanssa köpöttää sinne eteen, kun haluaa mennä kasteelle. Ja voisin kertoa tällaisia niiltä vuosilta, jotka oli tavattoman rohkaisevia ja innostavia. Mä lähdin just siinä kohtaa seurakuntatyöhön, kun on herätyksen aika. Tiedätkö, sinne mennään jonnekin Turun satamaa, jossa ihmiset odotti pääsyä risteilylaivoille ja odottavat siellä ennen kuin ovet avautuu, niin ne oli kerääntynyt kaikki sinne terminaaliin. Niin sinne vaan esittämään raamaa ja laulamaan Jeesuksesta ja pitämään pietä todistuspuhetta. Ja ihmisethän jopa kuunteli mielellään, kun ei niillä ollut muuta tekemistä ja kännyköitä ei ollut. <tuhun> niin ei niillä on ollut mitään tekemistä. Niin joo, ne kuunteli ja katseli ja mehän kerrottiin Jeesuksesta ja puhuteltiin ihmisiä. sielläkin nähtiin, kun tulee ihmisiä uskoa. Ja porukkaa täytyy pyhällä hengellä. ihmisiä vapautuu semmoista asioista, mitä mä en tiennyt nuorena uskovan korin poikana, että on edes olemassakaan. <tuhun> Ihmeitä, niin nyt tulen tämän esimerkki ytimeen. Siihen aikaan nuorena oli se muuten joskus mahtavaa mennä vapaakirkon työntekijäpäiville. Mitäs Turussa nyt tapahtuu? Ja oikeasti ne kyseli sellaisia. Ja minä vähän yli kaksikymppisenä kerron, mitä me olemme tehneet. Oi kauhistus sentään. Uskon, että siellä se Assa oli ihan aitoa vilpitöntä kiitollisuutta Jumalalle ja, ja sitä hänessä kerskailua oli varmaan. Mutta kyllä siinä oli pahasti se kottuneena tätä, että hei meillä Turussa on tämmöinen aika. No eihän se ollut vain Turussa, mutta en mä mistään muusta tiennyt. No, tämmöisiä me, me, me ehkä haluttaisiin olla se, Tiedätkö, no Teemu Selänne, eikö vaan? Lauri Markkanen, Jari Litmanen, meille vanhemmille. Tämä on ehkä, ollut. kaikki tiedätte, kuka Jari Litmanen on, mutta nämä ihan nuoremmat tänä päivänä, ne taitaa mennä sinne Joel Pohjanpalo ja, ja jonkun muun, muun jo sarjaan. Enkä ollenkaan vähättele sitä, että Jumalahan käyttää ihmisiä, ja toisinaan hän antaa sellaista kutsumusta ja sellaista henkensä voimaa, joka ilmenee hyvin erityisellä tavalla, ja siellä maaleja noin kuvanollisesti tehdään. Mutta nyt mun pointtini on se, otammeko tämän niin vakavasti, että voimme sanoa sydämestämme Paavalin lailla, en rohkene puhua mistään muusta kuin siitä, mitä Kristus kauttani on saanut aikaan. Ja mä ajattelisin, että tämä on oikeasti eräänlainen avain tähän joukkueeseen, jossa me kaikki pelaamme. No joo, kauhistusta tähän, tämä aika menee näköjään. Paavali antaa tässä mielenkiintoisen lyhyen luettelon, huomasitko seuraavaksi. Hän kertoo tapoja, tämmöisiä keinoja, välineitä, menetelmiä, joilla tämä Kristuksen vaikutustyö on hänen kauttaan tapahtunut. Hän sanoi näin. En siis rohkene puhua muusta kuin mitä Kristus on minun kauttani vaikuttanut sanalla ja teoilla, tunnusmerkeillä ja ihmeillä, pyhän hengen voimalla. Pysähdytään mä näihin. Nämä oli kaikki Paavalilla eri ransa, niin väitän, että tämä on ilmiselvä. Me saatamme ajatella, tai ainakin minä olen ajatellut, että esimerkiksi tämä tunnustekojen ja ihmeiden voimalla, Jumalan hengenvoimalla on ikään kuin synonyymejä. Mutta tämä lause ei tue ajatusta, että ne on synonyymejä, vaan siinä on kolme eri asiaa, joihin Paavali tässä viittaa. Sanat ja teot, tunnusmerkit ja ihmeet Pyhän Hengen voima. Ja kiinnostuin sen verran sitä miettimään raamatun valossa, että vähän yritin avata, miten se suhtautuu niin kuin raamatun opetukseen ja vaikkapa Paavalinkin omaan opetukseen toisaalla. Ja siksi uskallan näin niin kuin tältä paikalta ehdottaa teille, että se mitä Paavali on tässä sanomassa, on Jumalan toiminta vähän eri tavoilla meidän kauttamme. Nimittäin nämä sanat ja teot, nämä teot siinä lauseessa eivät nyt viittaa ihmettekoihin. Se on siellä sanottu erikseen, tunnusteot ja ihmeet. Ja hän käyttääkin siinä hyvin arkista sanaa. Itse asiassa me voisimme puhua, ylittää tätä kuvata itsellemme sanoen näin, että, että kerskaa siis siitä, mitä Kristus on vaikuttanut puhumisteni ja vaivan näkemiseni kautta. Si siinä on näiden sanojen painopiste. Ihan vaan puhuminen, sanallinen, verbaalinen, ihmisten kohtaaminen, vuorovaikutus toisten kanssa. Miksei julistus ja opetus, senkin tyyppinen kuulu siihen. Mutta se on hyvin laaja yleinen termi. Ja tämä te teot, joihin hän puhuu, niin se nimenomaan puhuu tämmöisestä ihan arkisesta vaivan näkemisestä ja tekemisestä, mihin ei tekoina oikeastaan sisälly mitään ihmeellistä. Siksi. Kerran tätä viestiä yritin nimetäkin tämmöisellä otsikolla kuin tavallisen arkista. Ja hämmästyttävän ihmeellistä. Sillä Kristus vaikuttaa ja tekee työtä molemmilla tavoilla. Ja tässä Paavali ensiksi poimii nämä sanat ja teot. Tämmöisessä arkisessa mielessä ja tekojen osalta nimenomaan vaivan näkeminen. Niin ehkäpä vielä korostetusti sellainen vaivan näkeminen, joka, joka niin kuin vaan on sitä puurtamista. Tiedätkö, vähän hikoilemista siinä, mitä tehdään, ja sitten välillä itsekin alkaa tuntua, että tuleeko tästä niin kuin mitään. Mulla oli muinoin, kun rakennettiin tuo tai rakennutettiin toi meidän talo, Raisio, siitä jo yli 20 vuotta aikaa, niin tontilla oli puita ja ne kaadettiin. Jotkut puista oli vähän isompiakin ja sitten kun ne oli kaadettu, niin niistä tehtiin niinku sellaisia semmoisia paksuja pöllejä. Niitä ei pilkottu eikä... mä oon aika monessa saarnassa niin kertonut, että mä en oikein ole mikään tämmöinen käytännön ihminen. Mä, mä, oikein, en mä tiedä, onko mä laiska vai, vai enkö mä oikeasti osaa vai näitä molempia, mutta mä en oikein tämmöisiä hommia osaa. Mut mä silloin ajattelin silleen kunnianhimoisesti, että mä muuten pistän noi pöllit joskus niinku haloiksi. Ja kun ne oli siellä aikansa siellä päätyssä maannut, niin mä sitten kerran mä hommasin oikein fiskarsin kunnon kirveen. Ja ajattelin, että nyt mä rupean pistämään niitä pöllejä sieltä paloiksi. Ja ei, sit, sittenhän mä otin semmoisen järkyttävän kokoisen rungon palasen ja, ja rupesin tota hakkaamaan. Ja, ja muutama kerran, kun mä olin siihen iskinyt, mä ajattelin, että ei häntä, siis miten tämmöinen tehdään? Ei tästä mitä halkoja saa. Miten tämä homma toimii? No, kyselin vähän sitten neuvoa ja, ja tota, sain neuvoja ja sitten vähän viisaammin yritin, mutta sekin oli niin hidasta. Että se oli hidasta. Et musta rupesi sen ensimmäisen pöllin kanssa, että kun siinä, siis valehtelematta siinä oli näin korkea pino, joka oli varmaan 10 metrin pituinen, eli siinä oli pöllejä. Niin sen toisen pöllin kohdalla mä ajattelin, että niin multa meni usko. Ja, ja, vaimoni voisi kertoa nämä tarinat vielä sille kuvannollisemmin, kun nimittäin sinne ne pöllit jäi meidän tontin päähän, kunnes ne mädäntyivät. Ne, niin lahos sinne ja sitten yhden kaverin kanssa varattiin tämmöinen vaihtolava ja heitettiin ne lavalle ja vietiin kaatopaikalle lopuksi, että päästiin niistä eroon. Voi olla, että hieman nyt tämmöinen äärimmäinen esimerkki, mutta osaltaan tämmöisistä teoista nyt Paavali puhuu. Siis tiedätkö semmoisesta vaivan näkemisestä, että tehdessä tuntuu, että vaikka kuinka tekee, niin ei tässä paljon mitään tapahdu. Muuta kuin, että hikeä riittää, voimat menee, tähän väsyy, ja sitten se, mitä näkee, tiiäksä, niin sen yhden pöllin kanssa, sulla on pieni halkopino siinä. Sä katot sitä, ja sitten sä katot sitä pölliriviä, ja sä mietit, että ei aika. Pitäisikö mun vaan jatkaa? Tämä on ainakin osaltaan tässä Paavalin tekstiä, kun hän sanoo, mitä Kristus on vaikuttanut tämmöisen vaivan näkemisen kautta, johon olen antautunut. Ihan vaan pikkuhiljaa tekemään tämä ei nyt ihan osu kohdalleen, mutta pikkasen samaa kategoriaa, minkä liitän tuohon herra Wilkmanin täällä, kun uskallan tämän ääneen sanoa. Hän sitten ripittäköön mua jälkeenpäin, jos ei olisi pitänyt sanoa. Mutta tota, mutta on hyvä esimerkki sellaisesta herralle omistautuneesta ihmisestä, joka on lähtenyt tekemään Jumalan valtakunnan työtä, mutta hän harvoin tekee valtavia loikkia. Mutta hän ottaa tavattoman harkitusti ja säännöllisen uskollisesti askeleita samaan suuntaan. Ja ne askeleet, joita hän on ottanut vaikkapa meidän diakoniatyön johtamisessa, uskollisesti yksi askel kerrallaan, mutta samaan suuntaan on vienyt meidät pitkälle. Voi olla, että joku mun mentaliteetilla varustettu ajattelisi, että eiköhän tästä niin nyt tiiäks, moikattaisi. Ei voi olla, että mä olisin siellä rähmällä ollut kauan sitten, eikä diakoniatyö olisi juurikaan edistynyt. Toisinaan se, että tehdään niin määrätietoisesti töitä ja nähdään vaivaa, on juuri se tapa, jossa Jeesus vaikuttaa. Luulen, että kun mietit tätä, niin sä löydät paljon siitä omasta palvelutehtävästä työstä teidän seurakunnassa. Tämän kaltaisia esimerkkejä, vai mitä? Mutta mä halusin tässä vaan sanoa, että Jeesus toimii sen kautta. Tekee työtä. Evankeliumi menee eteenpäin. Jumalan valtakunta rakentuu. Ei väsytä eikä turhauduta siihen. Jos joskus tuntuu, että ei tästä montaa pölliä synny, tai ei kun näitä halkoja. Jatketaan hei silti. Toki on hyvä, jos opitaan oikeita tapoja niiden pöllien kanssa ja siinä hommassa. Samoin tämä puhuminen. Mun mielestä tämä alkuosa, jonka teille luin, on esimerkki ehkä siitä, mitä Paavali osaltaan tarkoitti, kun hän puhui siitä, miten Kristus on hänen kauttaan vaikuttanut sanalla, puheilla. Huomasitko, miten hän lähestyi roomalaisia? Mehän ollaan roomalaiskirjeessä. Paavali kirjoitti roomalaisille, siskoille ja veljille, jotka siinä kaupungissa muodostivat Herran seurakunnan niin hän sanoi heille näin. Omasta puolestani olen kyllä varmaa teistä, että olette täynnä hyvyyttä ja kaikkea tietoa. Ja myös kykenette neuvomaan toinen toistanne. En mä tiedä, minkä nykyaikaisen psykologian oppikirjan Paavali luki, että se ymmärsi, että viesti menee paremmin perille, kun kehutaan porukoita, ilmastaan sitä luottamusta heihin. Tiedätkö, ei lähetä, että tiedätkö, niin kuin kirjoittamaan tähän, että te, te surkeet roomalaiset. Tiedätkö? Ei, hän sanoi, että ei ole varma teistä. Te olette täynnä hyvyyttä. Kaikkea Jumalan tuntemista ja tietoa hänestä. Ja kykenette toinen toistanne neuvomaan, eli siellä yhteisössä, seurakunnassa, toisianne rakentamaan ja palvelemaan. Paavali peukuttaa heitä. Heti on hymynaama ensimmäisenä hänen tekstissään, tiedäksi, jees, hyvä roomalaiset. Enkä usko, että hän teki tätä niin kuin teennäisesti. Hän uskoi tähän, mitä hän sanoo. No sitten hän jatkaa kyllä, että kuitenkin olen paikka paikoin rohkeasti teille tässä roomalaiskirjeessäni kirjoittanut joistakin asioista. Oli jotakin, mitä hän halusi korostaa ja muistuttaa toisille, joten sen kaltaiselle puheelle on myös paikkansa. Mutta mäkin ajattelisin, että ajatakaa, jos me nähtäisiin nämä meidän pienet askeleemme tai se meidän vaivannäkömme siellä seurakunnassa – nimenomaan Jumalan valtakunnan työnä, jossa Kristus koko ajan vaikuttaa. Ja sitten me nähtäisi itsemme ja ne veljet ja siskot seurakunnassa tässä valossa, kun Paavali näki roomalaiset, ja se kuuluisi meidän puheissa. Tiedätkö, kun sä tapaat ihmiset, kun sä tuut tilaisuuksiin tai johonkin seurakunnan toimintaan, niin ei siinä kauaa mene, kun sä sanot jotain rohkaisevaa sille, joka, jonka sä siellä eteisessä tapaat. Ei siinä kauaa mene, kun sä jollakin tavalla luonehdit heitä, mitä Herra on heissä vaikuttamassa ja mitä Jumala on vaikuttamassa täällä meidän keskellä. Mitä jos tämmöinen vaan lisääntyisi? Voisiko se olla hyvä? Voisiko se olla Jeesuksen tapa? Minä jälleen nyt, kun menen tähän omaan historiaan ja kyllä mun on nyt vaan rehellisesti sanottava, että kyllä me uskovaiset osataan kyllä just se päinvastainenkin tapa toisiamme kohdata. Lähtökohtaisesti epäillään toistemme motiiveja. Epäillään toistemme vaellusta. Puetaan se semmoiseen hengelliseen muotoon, että minä olen tässä Herran profeetta, se on mun tehtäväni haastaa sinua. Voihan se olla, mutta oli Paavalikin profeetta, uskalla näin väittää. Ja silti hän puhuu tämmöisiä roomalaisille. Nyt puhutaan siitä tavasta, siitä, miten me sen teemme. Silloinkin, kun Paavali tässä roomalaiskirjeessä kyllä, hän ojentaa, hän, hän ohjaa, nuhteleekin. Mutta hän tekee sen tässä tavalla, jossa hän osoittaa, että hei, ei tämä mitenkään toivotonta ole teidän kanssa. Päinvastoin. Jotenkin mä että olisiko meillä uskovaisilla opittaa. Ollaanko me joskus, mä en tiedä uskallanko tästä, mä oon vieläkin kirkkuuna, joten uskallako mä, siis, siis, ollaanko me uskovaiset välillä niin tavattoman pikkusialusta porukkaa, että me, me niin kuvitellaan, että kun vähän näykitään toisiaan, me ollaan pikkasen aina toisten kantapäässä kiinni, niin se on niille toisille hyvä. Ei ole. Ei ole hyvä. Me voitaisiin opetella puhumaan. Entäpä jos uskovaiset tunnetta Suomessa siitä, että Tiedättekö te, miten ne uskovaiset somessa puhuu? Ovat muuten aina lempeitä ja ystävällisiä ja armahtavaisia ja totuudellisia. Ja... Hyvä näin, päästä Suomessakin tutkan piiriin välittömästi. Kun huolehdittaisiin, että meidän viestimme, meidän keskustelumme ei ole toinen toisemme syömistä. Jaakobhan kirjeessään varoitti, että hei, älkää nyt ihan perijuurin toisianne pureksi, loppuu. Ei se ole niin kuin taivaallista viisautta. No tämä nyt vain esimerkki hei tästä ensimmäisestä ranskalaisesta viivasta, jonka Paavali nosti siitä, miten Kristus vaikuttaa sanalla ja teolla. Puhumisen, puheiden, verbaalisen vuorovaikutuksen, ihan tavallisen arkisen vaivan näkemisen kautta Kristus vaikuttaa. Ja niin kuin Paavali tässä, mekään emme saisi tätä väheksyä. Nimittäin meillä on se vaara, ja no nyt mä taas henkilökohtaisesti, ainakin mulla on ollut, ehkä sen takia Jumala mulle tästä on puhunut. Nimittäin kun mä luen ton listan, niin tiedätkö mihin mun huomio heti keskittyy? Tunnusteot ja ihmeet. Eikö vaan? Ai kun Herra vaikuttaisi enemmän tunnustekoja ja ihmeitä, niin ei hyvä ne aika millainen herätys jälleen Suomenkin maata voisi koskettaa enkä ollenkaan kiistä sitä, että se on tässä listassa. Kyllä, tunnusteot. Huomaatko muuten, että hän puhuu ihmeistä nimenomaan tunnustekoina, ehkä sen takia, että ne ovat sitä. Ajattelepa, kun joku sairas parani silloin Paavalle aikana tai meidän aikana sen kautta, kun me siunaamme Jeesuksen nimessä ja tapahtuu parantumisihme. Siis tunnusteko, mihin, mikä tunnusteko? Tämä sana tarkoittaa sitä, että se on ikään kuin tieviitta. Se viittaa johonkin, se teko. No mihin parantumisiin me viittaa? No siihen, että Jumalan valtakunnassa ei ole sairautta. Kun se kerran tulee täydellisenä ja kokonaisena, niin siellä ei ole yhtään sairasta. Silloin kun Isä ja Jumalan tahto tapahtuu totaalisesti siinä uudessa maailmassa, niin ei ole sairaita. Kaikki on terveitä, koko ajan terveitä. Ja kun tässä ajassa, missä nyt elämme, me saamme näitä maistiaisia. Tästä tulevan maailmaa ja voimasta, joka ilmenee muun muassa siinä, että ihmisiä paranee Jumalan voimasta, niin se kertoo meille, millaisesta valtakunnasta on kysymys. Tässä maailman ajassa valitettavasti se ei vielä ole järjestään kaikki. Ei ole koskaan ollut, ei raamatun aikana eikä sen jälkeen, mutta ne on tunnustekoja, ne on tien ja kertomassa, millainen se valtakunta, kun, kun sielun vihollisen pimeyden voimat joutuu irrottamaan otteensa, kun me Jeesuksen nimessä julistamme vapautta, mikä tunnusteko sellainen on? No tietenkin, se maailma, joka on Jumalan valtakunta ja jossa hänen tahtonsa täysin tapahtuu, ei pimeyden voimilla ole siellä minkäänlaista sijaa. Ei minkäänlaista sijaa. Se julistaa tätä. Tai joku, niin kuin luemme Jeesuksesta ja luemme kyllä apostoleistakin ja olemme kuulleet historian varrella, entäpä jos joku heräisi kuolleista? Mikä tunnus teko se on? No sehän julistaa sitä, että siinä uudessa valtakunnassa ei enää kukaan kuole. Kuolemalla ei ole minkäänlaista otetta. Eli nämä ihmeet viittaavat siihen, mikä on tuleva. Ja siksi niillä on yksi täinkin iso merkitys tietenkin ihmiselle itselleen, joka siinä saa Jumalan voiman ja armon ottaa vastaan. Mutta myös meille yhteisönä, Kristuksen seurakuntana, kautta ei perkelee voimia, ei kuolemaa, ei mitään pimeyttä, valhetta, ei mitään tämän kaltaista, joka rikkoo ihmistä ja ihmisen elämää, vaan pelkästään Jumalan tahto, jolloin kaikki maailmassa on lopultakin pelkästään hyvin. Tunnusteot ja ihmeet tapahtuvat tässä ajassa ihmeinä. Toisin sanoen, ihmeen määritelmään kuuluu se, että se on, saattaa olla harvinainen. Jos sä ajattelet, no entäs apostolien teot, kyllä mä luen siellä, niin, kun, eikö siellä ihan koko ajan tapahtunut ihmeitä? No, jos jaottelet ne ihmeet, joista Luukas kertoo 30 vuodelle, joka on apostolien tekojen aikajana, niin ei niitä nyt ehkä ihan sille solkenaan tapahtunut. joka on yhtään mielestäni ota pois sen merkitystä ja sitä, että mekin saamme odottaa Jumalan ilmaisevan itsensä tunnusmerkkiä ja ihmeiden kautta, kun me toimimme, kun me vaikutamme, kun me rukoilemme, kunhan muistamme, että no, kuka meistä nyt ihmeitä pystyy tekemään. Eihän ihmeiden tekemistä oikeasti pysty edes harjoittelemaan, vaikka voimme harjoitella sellaista mä sanoisin, sydämen asennetta uskossa. Voimme opetella rukoilemaan, voimme opetella luottamaan Jumalaa, voimme oppia toisiltamme erilaisista elämäntilanteista paljon. Tällaista oppimista, kyllä. Mutta en minä kyllä millään harjoittelmallakaan pysty ihmettä tekemään. Mutta Jumala pystyy. Ja hän haluaa käyttää meitä, meitä, jotka kaikki pelaamme. Ja pyhä henki antaa toisinaan tämän valtakunnan tulla ihmeellisesti esille – kun aika aikani ei varmaan tähän esimerkki riitä, mutta mä, mä oon sen verran huono puhuja, että mä silti kerron sen. <hörä> mä oon varmaan jossain, kun, kun on omasta elämästä, niin ne on rajallinen määrä ja ne on sit niitä samoja, <hörä> <hörä> <tuhun> mutta tuta, yhtä kaikki, niin tota, Marion vaimoni kanssa me ollaan oltu 43 vuotta naimisissa, siis vuonna 80 keväällä meidät vihittiin ja ja niin me oltiin vielä koulussa lukiossa, kun niitä suunniteltiin. Eli heti kun kirjoitukset loppu maaliskuun lopussa, niin 12. huhtikuuta oli miehät Ja tota, hän eri lukiossa kuin minä, mutta yhtä kaikki. Ja sitten siellä syksyllä 79 loppuvuodesta ruvettiin miettimään, että me voitaisiin muuten mennä naimisiin. Päätettiin, että mennään keväällä. Ja ruvettiin tekemään tämmöistä vähän suunnitelmaa, että milloin ja, ja tota, sopimaan siitä. Ja siihen aikaan meidän seurakunnassa, jossa me oltiin aktiivisesti mukana, puhuttiin paljon kasvavan uskon ilmapiiristä. Mun isäni kotona kopioi jonkin zoon saarnakasetteja, kun ei meillä ollut seurakunnassa silloin niitä laitteita, joilla se kasetteja voi kopioida, niin isähän kopioi ne ihan sille kahdella kasetti vehkeellä, tieks. No sehän tarkoitti, että hän jätti aina päälaan, kun isä kopioi niitä kasetteja, ja toki hän itsekin niitä kuunteli. Joten siellä oli vähän tämmöistä taustavaikutusta aina Koreasta asti, joka sanoi, että hei kun pyydätte jotain Jumalalta, uskokaa saaneen ja eläkää sen mukaan. me Marjon kanssa oltiin eletty tämmöisessä kasvavan uskon ilmapiirisessä seurakunnassa ja meillähän ei ollut yhteistä asuntoa. Me asuttiin kukin molemmat kotonamme, hän vanhempiensa kanssa ja minä omien ja ei meillä ollut omaa asuntoa. Mihin me muutetaan sitten keväällä, kun me mennään naimisiin? Me koettiin, että no mitä pyydetään taivaiselta. Ja no mehän pyydettiin, me rukoiltiin yhdessä. Ja kun me rukoiltiin asuntoa, niin jostain syystä molemmat meistä koimme, että ikään kuin Jumala olisi sanonut, ei mä rakastan teitä, minkälaisen asunnon te haluatte. Ja sitten mä ajattelin, jaa, okei, millaista asua, mitäs me, no siinä kohtaa siis kaksi omissa perheissään kasvavaa, Mario oli 18 ja taisin minäkin olla sama ikäinen, nuorta, niin tota, vähän harmittaa jälkeenpäin, että meidän rima ei ollut missään mahdottoma. Nimittäin me päädyttiin sitten Jumalan edessä, että hei me pyydetään Jumalalta kaksi huonetta ja keittiötä, ei mitään yksiötä, tiiäks? kaksi huonetta ja keittiötä, ja sitten lisättiin siihen rukoukseen tilava sellainen, sitten me kerrottiin taivaan isälle, että se muuten saisi olla tuolta Turusta semmoisesta lähiöstä kuin Hannun Ei siellä mun nimen kanssa ollut mitään tekemistä, mutta se lähiö, jossa ei kumpikaan meistä ollut koskaan asunut, jotenkin vaikutti hirveän mukavalta. <hah> me oli meillä ystäviä siellä. Se voisi olla Hannun se asunto. Okei, okay, herra, anna meille kaksi jo tilava sellainen Hannun Ja sitten me koettiin, että Jumala sanoo meille, että no, tiedätkö, asunnossa kodissahan on tärkeää vähän niin kuin niin kuin, mitä se voisi olla. Ja, no me mietittiin ja sitten me päätettiin, että josko makuuhuoneen seinät olisi tämän värisiä ja olohuoneessa voisi olla vähän tämän tyyppiset tapetit. Ja, joo, sitten me pistettiin se rukouksessa Jumala eteen. Ja niin kuin meitä oli opetettu, me uskottiin se saaneemme. Mun isäni kysyi meiltä, että no joo, Hannu, te olette Marjon kanssa päättänyt mennä keväällä naimisiin ja mistä muutatte asumaa? Meillä on asunto, mä sanoin. Hei, sinä kysyi, mitä, ihan tosi, mikä asunto? Meillä on kaksi jo Hannun niitussa. Muuten me oltiin vielä määritelty sen maksimivuokra, joka siihen aikaan oli 750 markkaa kuukaudessa. Se on niin kuin kanssa, mitä me pyydettiin taivaissa. Niin mä sanoin isälle, että se, me, me kyetään maksamaan se. Ja se on tämmöinen. Ja isä katsoi minua, että miss, missä välissä tämmöinen on teille tullut? Mä sanoin, no se onkin vielä rukouksen alla. Ja sitten viikot kuluu, tullaan seuraavan vuoden puolelle. Tuli se kohta, missä piti lähettää jo kutsuja sinne häihin. Tässä kohtaa en tiedä, näettekö tämä nyt epäuskon osoituksena, mä en näe, mutta siis ainut, mitä me teimme näin niin kuin inhimillisellä puolella, oli se, että me vietiin Hannun niitun rappukäytäviin tämmöinen pieni lappu ilmoitustaululle. Uskovainen nuori pari haluaa vuokrata asunnon ja sitten siinä oli Marion kotinumero, kun piti tietenkin siihen aikaan kotinumeroita viljellä, niin tota, se oli siinä numerona. Se me tehtiin. Sitten mä muistan vieläkin, kun mä olen menossa bussilla Turun keskustasta sinne Vienolan lähiöön Pahaniemeen. Bussi on Suikkilan kohdalla. Mä vieläkin voisin näyttää sulle, missä kohtaa Suikkilaan se bussi silloin meni. Kun mä istun siellä bussissa ja mä sisäisesti tuolla sydämessäni kuulen. En siis korvillani, vaan tuossa sisä... Mä kuulin Jumala sanovaa, että teillähän on se asunto. Se oli niin voimakas kokemus, että sitten kun mä menin kotiin ja isä tuli töistä, niin mä jälleen isälle sanoin, nyt meillä on se asunto. Jolloin isä jälleen, että oh, hienoa, ei tässä ole kauan aikaa enää tehdä häihinkään. Ja miten se teille tuli? Mä sano, no, herra sanoi, että meillä on se. Ja isä, joka oli uskovainen mies, niin ei se mua niin kuin latistanut, vaikka mä sen naamasta näin, että siis mitä ihmettä. No sitten me ollaan Marjo luona, tai olen hänen luonaan siellä, hänen vanhempiinsa kotona, ja sitten siellä soi puhelin. Ja Marjon isä menee vastaamaan, ja sanoo, että tämä varmaan teille, ja, ja tota, poimin luurin, ja siellä mies ääni sanoo, että mä olen Hannu Niitusta, sen ja sen asuntoyhtiön isännöitsijä. Ja meillä on tota, taloyhtiössä sellainen tilanne, että meillä on talomiesperhe, joka on asunut taloyhtiön kaksiossa. Ja jatkaa talomiehen tehtäviä, mutta on ostanut tästä yhtiöstä itselleen omistusasunnon. Ja nyt meille jää taloyhtiönä se kaksi ulos vuokrattavaksi. Ja näin tuommoisen lapun tuolla ilmoitustaululla, että oletteko te kiinnostunut? Mä en, saatetaan olla. Äh, minkälainen tämä kaksi on? Hän sanoi, että no se on tämmöinen vähän tilavampi, 64 neljötä. Mä sanoin, okei, okay, voi, voi olla, että ollaan kiinnostuneita, mutta mitähän te annatte siihen ajatella vuokraa? No 730 markkaa. Harmittaa, ettei pistetty tiiäks, 500 maksimi. No joo, 730 markkaa. Mä okei, okay, kyllä kiinnostaa. Hän sanoi, no josko tulisitte nyt katsomaan sitä, että ne asuu vielä siellä se talomiesperhe, mutta tota, ihan on sovittu, että voitte tulla katsoa. No mehän sovittiin tapaaminen sinne Hannu Niittuun Petkeltien 4F-asuntoon. Ja tota, mennään sinne ja talomiesperhe on siellä ystävällisesti keittänyt meille kaffeetkin ja isännöt siellä mukana. Ja tosiaan tullaan semmoiseen eteiseenkin, mikä oli vaikka kuinka iso siinä mun silmissä. Ja sitten keittiö ja olohuone ja makuhuone. Ja tota, mä ajattelin, no kyllä tämä ihan vaikuttaisi varsin sopivalta. Niin sitten tämä isännöt siellä sanoi, että tässä on yksi probleemi. Niin kuin huomaatte, niin talomiesperhe vielä asuu täällä. He on kyllä ihan pian juuri muuttamassa pois että tätä nyt ihan heti saisi. Meillä oli siinä vaiheessa muistaakseni kaksi-kolme viikkoa aikaa häihin. Mä sanoin, että me ihan just tänä päivänä sitä vielä tarvita. Että et mikä tämä aikataulu teillä olisi. no on, he on ihan juuri muuttamassa ja me ajateltiin, että jos me saataisiin vuokralaiset sovittua ennen sitä, niin vuokralaiset voisivat sitten mennä kauppaa valitsemaan tapetit ja värit. Et me tehdään täällä täyspintaremontti. Niin jos tämä teille käy, niin sitten te voisitte valita ne värit ja tapetit. Mä muistan, kun mä kuuntelin silloin siinä eteisessä, kun isä puhuu tämmöstä, ja hän sanoi, että se tietysti kestää sitten ehkä tämmöinen pintahomma, niin kyllä siinä se viikko pari menee ennen kuin tämä sitten niin muuttovalmis. mä sanoin, että mihin suurin piirtein se menee, niin hän sanoi sen viikon, jolloin meillä oli sitten viikonloppuna häät. No, mun mielestä mulle ja Marjolle meidän avioliiton alussa tämä oli ihme. Näin mä sen koin, ja mä vakuutan teille, että mitä vastaavaa tai jälkeä asuntoasioissa en ole kokenut. Vaikka asuntoja on vaihdettu, kyllä ne silti on ollut Jumalan lahjoja. Mutta ei niihin ole liittynyt tämän kaltaista Jumalan, niin kuin mä sanoisin, erityistä armoa kun tähän meidän ensimmäiseen asuntoon. Ei ne toiset asunnot ole ollut yhtään se huonompia missään mielessä. Mutta jollakin tavalla se, että Jumala toimii näin ihmeellisesti, niin ehdottaisin tässä meille jälleen tänään, että mitäpä jos vaan koko ajan sydämemme olisi avoina sille, että myös tunnustekoja ja ihmeitä tapahtuu, vaikkakaan ei ehkä joka päivä. Mutta niitä tapahtuu. Ja me voimme asettaa uskomme Jumalaan, joka tällaista voi vaikuttaa. Mutta lopetan tämän tämmöiseen esimerkkiin, Mun mielestä niin Raamatun äärellä rehellisyyden nimissä tämä on tehtävä. Muistatko, kun Jumala teki valtavan ihmeen ja vapautti Pietarin sieltä vankeudesta, johon hän oli kahlehdittu todennäköisesti käsi- ja jalkakahleille ja vielä lisäksi seinään kiinni. Ja sitten siinä oli monikertainen vartiosto ympärillä vahtimassa häntä. Herodes oli vangitsija. Ja mä en nyt tässä käy ajankaan vuoksi tai enää koko hommaa läpi. Ehkä muistatte hyvin, Pietarihan luuli näkevänsä unta, kun enkeli tulee hänen tykö. Kahleet kirpoavat, ovet aukeavat ja Pietari pääsee täysin vapauteen. Ja muistatte, että siellä ulkona raikkaassa ilmassa, sitten tämä, siis enkeli vapautti mun ja mä olen vapaa. Ja sitten hän menee rukoilevan seurakunnan tykö kertomaan ilouutista. Ihme! Melkoinen Ihme! Mutta huomaatko, juuri ennen kuin Luukas kertoi Pietarista, joka ihmeenomaisesti vapautettiin vankeudesta ja oikeasti hänen henkensä oli siis vaarassa. Se näkyy siitä kontekstista, jos luet sen apostolien teoista. Se ei ollut vain vankeus, vaan siinä oli todennäköisesti tarkoitus ottaa hänet päiviltä. Niin juuri ennen tätä, yhdessä jakeessa, Luukas sanoo, että Jaakob, sepedeyksen poika, Johanneksen veli mestattiin. Siis mitä ihmettä siis? Jaakob, Johanneksen veli, Sepedeuksen poika, päätyy kuolemaan, joka mainitaan yhdessä jakessa. Päätä lyhyempi. Ja sitten kerrotaan Pietarista. Siis oliko Pietari kuitenkin joku Jumalan lellikki? mikä siinä Jaakobissa oli vikana? Eikö sillä ollut uskoa tarpeeksi? Vai eikö seurakunta muistanut Jaakobin puolesta rukoilla Pietari vaan? En mä tiedä, tämmöisiä suuntiin meidän ihmisten ajatukset saattaisivat mennä. Mä väitän, että raamatun todistuksen äärellä me näemme, että nämä Jumalan ihmeet ja Jumalan teot tapahtuvat hänen suvereenin tahtonsa varassa. Ja kyllä, toisinaan Jaakobeja mestataan. Toisinaan meidän rukoukseemme, joka ehkä liittyy ihan jopa, että tässä tarvittaisiin Jumala sun ihme, ei tule vastausta. Tai tulee vastaus, joka onkin ihan juuri päinvastainen kuin mitä me siinä on pyydetty. miten tämmöistä uskoelämää eletään? Musta olisi paljon mukavampaa ajatella, että Herra aina lähettää enkelinsä. Aina vapauttaa aina tekee sen, mitä mun elämässäni on se suurin tarve tai läheisteni kohdalla. Entä sitten, kun niin ei käy? Onko mun syytä ajatella, että no, en mä tiedä, kuulunko mä tähän joukkueeseen? Onko mä kuitenkin siellä vaihtopenkin puolella ja valmentaja pitää mut sivussa? Onko mä tehnyt jotain ihan väärin? Onko mun hurskaudessani jotain vikaa? Onko mun antautumisessani jotain vikaa? No, en minä aina tiedä, voi ollakin. Mutta yhtä lailla raamatun äärellä sanon, ei välttämättä ollenkaan. Me emme koko kuvaa näe. Ei nähnyt Sepedeus, kun menetti poikansa. Ei nähnyt Johannes, kun menetti veljensä. Ei nähnyt seurakunta, joka menetti yhden pylvään Ainoastaan Jumala näkee koko kuvan. Ainoastaan Jumala on tässä kohtaa oikeasti niin viisas ja hyvä, että me voidaan luottaa häneen silloinkin, kun meille jää jopa tämmöisiä esimerkkejä, jotka on vierekkäin apostolien teoissa. Herodes otti kiinni Jaakopin, Johanneksen veljen ja mestautti hänet. Ja siitä innostuneena otti kiinni Pietarinkin. Pisti hänet vankilaan, todennäköisesti tarkoituksena on myös hänet surmata. Ja sitten Pietarin kohdalla Jumala päättää tehdä toisin. Lähettää enkelinsä ja tekee ihmeen. Jotenkin mä, mä en tiedä, onko mä jotenkin vinksahtanut, kun mua rohkaisee tämä. Mua rohkaisee se, että itse asiassa Jumala on Jumala. Ja siksi meidän kerskauksemme on Kristuksessa Jeesuksessa palvellessamme Jumalaa. Ja me ylistämme ja kiitämme Jumalaa kaikesta siitä, emmekä edes rohkene puhua muusta kuin siitä, mitä Kristus meidän kauttamme saa aikaan. Puhumisen, sanomisen, sanojen, vuorovaikutuksen, arkisen tekemisen ja vaivan näkemisen kautta, tunnustekojen ja ihmeiden voimalla. Ja nyt en päässyt siihen kolmanteen pyhän hengen voimalla, kun Paavalilla sekin jostain syystä on niin kuin oma asiansa, mutta ei me oikeasti ehditä sitä pohtia. Mutta voit toki pohtia tykönäsi ja raamottusi äärellä, miksi se on Paavalilla siellä erikseen vielä pyhän hengen voimalla. Mutta tällä halusin teitä toivottavasti rohkaista. Kaikki meistä pelaa. Kaikki olemme Kristuksen lähettiläitä. Kaikilla on paikkamme. Me ollaan saatu osamme samasta hengestä, Jumalan hengestä ja meidät on lähetetty palvelemaan evankeliumin asiaa, Jumalan valtakuntaa. Ja me tehdään se kaikilla näillä tavoilla kuin Paavalikin. Ja sitten sydämessä me odotamme, Herra, ilmaisisitko itsesi tänään, tässä kuussa, tällä työkaudella, myös ihmeellisellä tavalla. Ja anna meille uskoa, kun me niitä pöllejä hakataan, kun me niitä halkoja tehdään. Eikä paljon näytä tapahtuvan, Anna voimaa jatkaa, uskoa siihen, että tällä on merkitystä sun huoneesi rakentumisessa. Kiitos kärsivällisyydestä. Nyt jo varmaan vatsakurni, eiköhän meillä ole ruoka tässä kohtaa.